että upeat maisemat. Moro! Mä oon vanha mestari. Mä pelasin rakasta lajiani jääkiekkoa yli 700 liikauttelua ja voitin kuusi suomestaruutta. Nyt mä pyöritän Arivallin souta, jossa tutustutaan mielenkiintoisin liikapelaajien johtohenkilöihin. Tällä viikolla mä kutsun tänne Tapparan todellisen voimakaksikon Jukka Rautakorven ja Mikko Leinosen. Kato Mikki, terve! Varou, varo! Tervehdys. Varo Arska! Terve! Jukka, terve! Arska, varo! Kiva, Kiva nähdä! Kiva, Kiva nähdä! nähdä. Meillä on aika hyvät mestat täällä, hä? Joo. Oh. Miten sulla on menossa? No mä pistin ruoanveren tuonne Sanomiin semmoisen ilmoituksen, että mökkiapua tarvitaan. Ootteko se nyt semmoisia, jotka tulee muuta näyttää vähän mökkitalkoissa? Hei, osaamista riittää, <tuhat> tämäkin homma on ihan, ihan varmaan, ei ole mikään epäselvä. Valmentellaan aina osaaminen joka totta paikka. Totta kai, totta kai. Muuten ei pärjää. Mulla on semmosia ideoita, että vähän pitäisi tuolta oli erittäin hyvää sienimaastoa mulla tässä. Vähän sieniä tonne talven varalle ja sitten pikkusen puuhommia tonne, tonne tuota liiterin taakse. Hei, sienimies, tulimies. No. <laughs> Siitä lähetään painamaan. Poika ei osaa muuta kuin halkoja pistää pinoon. <laughs> no niin. no. Sienet ja marjat löytyy tuolta mettään suunnalta. Mikke sinne ja Jukka seuraa mua menemään tonne puuliiterille. No niin. pistää hommi aluille. Kyllä, kyllä, hommat tulille. Oli Kuinka tuttua mökkipuuhat on Jukalle? Ihan tosi tuttua on itsellä ollut kuortaneella. Urupiston lähellä oli, kanssa. Se oli se oli, se tietysti enemmän myös talo. mutta puuhommia puu hommia kyllä on to Totta kai testiympäristössä, missä no, mittarit oli koko ajan päällä tietenkin. Mitä valmentaja rentoutuu, se tämmöistä mökkiä on, niin mitä, missä hommissa? Nyt kun aika paljon kyllä liiku. pelaan tennistä oikeastaan aika paljon. Se on vie yllättävän paljon aikaa, niin kotona kerrotaan joskus vähän kuulemma liikaakin, että kun on vapaa pitää lähteä tennistä että Se on yksi iso asia. Ja sen verran on jälkipolvia. että lapsille menee aikaa paljon samalla tehdä niin auttamiseen ja kaikennäköisiin juttuihin, niin kyllä se oma juttunsa. Ja tänä päivänä pappamiehiä vielä, ihan tässä pari viikkoa sitten tullut pappamieheksi. Ah, no niin, onneksi olkoon. Edessä on sekin homma niin monta valmentajaa nähnyt läheltä ja kuinka rankkaa se on, niin miten valmentaja, pystyykö lähteen pois kiekon miettimisestä ja mikä olisi taas parempaa ja mistä me saataisiin lisää juttuja tuohon meidän pelaamiseen? No tota, kyllähän se tietysti haasteellista on sen takia, kun tänä päivänä kun eletään, nyky, tai nykyään kun eletään, niin tavallaan se on seitsemän päivää viikossa. Että tärkeää on tietysti se, että sä pystyt sen sunnuntain päivän pitää irti, että puhelin ei soisi ja, ja, ja sähköpostia ei pitää tavallaan jättää ne, se tekniikka pois. Niin kuin no, niin kuin sanoin, lapset vie paljon aikaa. Heidän, heidän tekemis, niin se vie niin paljon toisaalta, että silloin, silloin oikeasti silloin unohtuu, unohtuu kyllä. Että kyllä, se, kyllä, se, paras juttu on tällä hetkellä se. Missä raja menee? paljon pystyy pelaajalle antaa informaatio niin kuin hallilla ja ennen pelejä vai, vai että, että niin kuin pitää se minimin minimissä, että sen pelaan saa pelaan sillä että se tulee pelkästään niin kuin selkäytimessä ratkaisut? No itseluottamus on tuossa se ydinjuttu, että silloin kun pelaa on hyvä itseluottamus, niin silloin, silloin tavallaan se vastaattokykykin on aika hyvä. Ja tavallaan hyvin pienillä, pienillä tämmöisillä tipseillä päästään niin kuin aika nopeasti siihen ytimeen. Ja, koska siinä ei ole tavallaan sitä, yhtään sitä semmoista niin kuin haurasta olemista, vaan se on nimenomaan semmoista niin rohkeeta olemista. Ja se ehkä tulee sitä esille, että ja ehkä tärkeä juttu on tuossa se, että ne tosiaan on semmoisia ne palaverit on semmoisia 5-10 minuuttisia, ne ei ole tosiaan puolituntisia, tuntisia, vaan nimenomaan on hyvin lyhyitä tällaisia tietoiskuja. Ja, ja sitten on tietysti erikseen tämmöiset niinku vuorovaikutustilanteet, mitkä, mitkä on kuitenkin ehkä sen valmentamisen ydin. Eli ei ne viralliset sovitut palaverit, vaan nimenomaan se arkinen oleminen siellä kopissa ja keskustelu ja vuorovaikutus, mikä syntyy niinku ihmisten välillä. jonkassaan se on hyvin erilaista, jos aikanaan mietin sellaistakin kuin tai tehtiin itse asiassa semmoinen, vuorovaikutusmatriisi tavallaan. Säkin joskus silloin vetelit sinä porukassa, kun mm. laitettiin pelaajat nimet ja meillä oli coachit sinä siinä niin kuin, tavallaan oli coachit ylhäällä, niin laitettiin ihan tämmöisiä kirjanpidolla, että kuinka monta vuorovaikutustilannetta per pelaa oli per päivä. Yeah. Niin se oli aika mielenkiintoinen tavallaan, kun jonkun pelaajan kohdalla tuli ihan valtavasti niitä. Sitten tuli pelaaja, jolla oli ihan tyhjä. Ja huomattiin viikon jälkeen, että joku pelaa ollut koko viikon tavalla ilman minkäännäköistä vuorovaikutusta kanssa. Ja Voisi ajatella, että silloin ei olla kovin paljon auttamasta pelaajaa. sen takia näissä tiimeissä nykyään aika paljon ihmistä ja niin yhden kootsin hommaa missä ei vaan tämä on ihan tiimi kootsaamista. Meilläkin on tällä hetkellä tapparassa kuitenkin melkein kymmenkunta valmentajaa. Niin totta kai päätoimisen on, on niistä puolet, mutta sitten on konsultoivia kootseja, jotka nimenomaan auttavat tässä yksilöllisessä jutussa mahdollisimman paljon. Joskus tulee tietysti haaste siinä, että kun on monta sopankeittejä, niin se joskus sekoittaakin, että jonkun pitää sitten vähän joskus laittaa niitä oikoa sitten niitä asioita, että saadaan se tiimi toimiin niin samaan suuntaan. Ja näkemyseroja on ehdottomasti semmoisia tilanteita, kun Tosi Niilo on ollut meillä puolen monta monta vuotta. Ja tota, hän on tavallaan ollut tämmöisessä kahden keskeisessä palaverissa, kun itse, itse on niinku pelaajan kanssa pitänyt, tai sitten oli joku viisikko palaveri tai kaksi pelaajaa, vaikka pakkipari tai ketju, niin hän on ollut siinä sitten niinku kärpäisenä katossa kuuntelemassa, niin hän on hän on esimerkiksi antanut mulle palautetta selkeä, että et sä voi lähestyä tuota ihmistä tuolla tavalla. Tai sitten jossain kohtaa antaa ne niin plussa, että Jukka, hei, tuo oli hienosti hoidettu, että juuri noin ton ihmisen kanssa pitää silloin saada tavallaan sen kanavat aukeamaan. Ja hän on niin auttanut siinä vuorovaikutuksen niinku, niinku osaamisen kehittämisessä tavalla, niin minua. Onko jääkiekko valmentajien peli vai pelaajien peli? No pelaajien peli ehdottomasti viime Ehdottomasti tällä ex täysin samaa mieltä, että sitten ehkä coachina voi olla, mutta eri mielipiteitä. <coughs> <coughs> Hei, mäkään käyn tota, mikä sille mikillä on syö sieniä Marja Mettelä. Mä käyn kattoon. Mikki, löytyykö syötävää sieniä tai jotain muuta herkullista? No on, täällä on jotain puolukkaakin, mutta punaista. Mutta kyllä sieniäkin on, anna tulla vaan. Onko tämä joku syvänti sieni? No siltä se vähän näyttää, mutta oho, oho se, kyllä se on kuule vähän yli kypsä sieni, niin että voi olla joku voitatti tai joku muu vastaava, mutta, mutta anna olla, se on sulle ihan hyvä. No, Mä muistan, kun sä viime kerran lähit Tapparasta silloin toimitusjohtajan hommista, niin sanoit, että meet oikeisiin töihin, niin meillä ei oikeisiin töihin vai, tota, vaan nyt kun jäädään eläkkeelle? No joo, tämä on, sitä, tämä on ollut osittain harrastus, mutta kyllähän tämä kova, kova hommainen työ on tämä työ, mutta eikä, ehkä tästä nyt mennään sitten seniorivapaalle ja katsotaan mitä sitten maailma tuo tullessaan. Jos, jos joukkue ei pärjää, niin onko se mitenkään taloudellista mahdollisuutta saada jatkumoa? Jos on sanotaan pari-kolme huonoa kautta, niin kuinka koville sinne joutuu muu organisaatio tappelemaan näissä eurosta, että sieltä jotain niin kuin, saadaan irti? No. Kyllä se silloin, jos sulla on huono tase, eli, eli jos ei sulla vakavaraisuutta firmassa, niin silloinhan se on katastrofi, jos joukkue ei pärjää. Mutta tällä hetkellä meidänkin tilanne on nyt se, että me pystytään pieniä tappioitakin kärsiä, jos ei, ei joukkue välillä menesty. Ja me ollaan kuitenkin elävien kirjoissa. Kyllä, se on se hieno asia, että kun on pysty luomaan semmoisen tilanteen tällä hetkellä, että tästä on hyvä jatkaa ja, ja en, en, usko, että Tappara tulee ikinä siihen tilanteeseen, missä se on ollut 20 vuotta sitten. Että, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, hyvä hallitus ja hyvä, hyvät omistajat, jotka haluaa, että Tappara voi hyvin. Mutta tuolla ei on tuota, sieni. Mikäs, mikäs tämä oikein, oikein, on sitten? Missä tämän kantaa? Mutta ei kannata syödä varmaan tuota. No, en, en suosittele, mutta niin kuin sanottu, niin sä oot tekniikan miehiä. Kyllä ja kulinaristi. risti. <laughs> Mennään miten meidän puutalko no, niin, no niin, siellä se varmaan se JR vetelee niitä pinoja. <laughs> Mennään kattoa miten täällä puutyöt onnistuu. Kato, onko no niin. rennosti. Kato, aihe. Tuo hei, tuota pysty syömään, tuo toinen on ihan mätä. Ei on. Ku... <härä> kyllä mä oh, syön kaikkea. kaikki pitää syödä, niin kuin sinä tiedät. <härä> no, joo, kyllä meillä syödään aina kaikki, vaan huomannut sen. Mutta hei, sauna on lämmin. joo, joo, hyvä. No, kuka uskaltaa lähteä saunaan, he? <härä> no niin, sauna lämpiä, niin ehditään muutama minuutti keskustellakin. Miten teillä toimii toiminut tämä vuodet pitkät tuossa yhteistyötoimistoon ja, ja tota, välillä. Kuinka paljon yhdessä puhutta pelaajista, mitä hankitaan, vaan onko se ihan täysin toimisto? Varmasti päävalmento osallistuu myös siihen pelaajahankintaan. Niin. Kun se luottamus on, niin, niin, silloin voidaan asioista puhua suoraan, eikä tarvitse niitä lähteä niin muuttelee eikä hakea siihen jotain hyväksyntää, vaan se. asiat käydään läpi sitten. Ja meilläkin niitä kriisipalavereita on joskus ollut, eri valmentajien kanssa. Ja, sitten kun nämä asiat on käyty, niin yleensä se tulos on lähtenyt siitä menee parempaan päin. Ja... Kun mennään taas aikaa taaksepäin, niin on ollut ehkä kivampia. <coughs> ollut ehkä vähän niin intoa enemmän joskus kuin järkeä. Ja... Ja, ja on tullut vähän ehkä kiristystä enemmän kuin järkeä, että miten pääsee sitten ajatellaan. <coughs> <coughs> että... silloin joskus on vähän kivaampia, mutta ne, silloinkin mun mielestä luottamus on säilynyt, että ei se, se, on, se on, se on niin kuin siinä kohtaa niin kuinka usein on no puhelun soittanut toimistolle, että me tarvitaan pelaaja tähän rooliin nyt heti, enkä ota ei vastaukseksi. Ei kertaakaan. <tuhun> niin, Yrityksiä on varmaan ollut, mutta puhelin ei ole ollut auki siinä. <tuhun> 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 Näitä sidosryhmiä on tullut tähän enemmän ja enemmän. Totta kai nyt tämän ammattimaistumisen myötä myös on tullut omistajia mukaan ja mielipiteiden niin mielipiteet antajia on hyvin paljon ja on ulkopuolella mediaa, jotka en mä tiedä kuinka tietoisesti te vaikutatte meidän päätöksiin tai pyritte vaikuttamaan, mutta tavallaan on monen näköisiä näkemyksiä ja hyvin oleellista on kuitenkin se meidän sisäinen prosessi ja mitä siellä niin kuin, asioista ajatellaan ja, ja, oppia pitää, mutta ei, ei pidä antaa niin kuin, valtavirtoja viedä yhtäkkiä oma, oma prosessia niin kuin, eri suuntiin, jotta, koska silloin häviää se logiikka ja linja ja, ja siitä kärsii ennen kaikkea pelaajat sitten, koska pelaajat pitäisi kuitenkin tunnistaa se, jotta mitä, mitä arjessa tehdään ja mit, mitä tämän päivänkin treenien tai tekemisen tarkoitus on, on että se ei ole tavallaan ihan niin tulten mukana siinä. Että se, on, se, on, ehkä ollut meillä mielestäni ihan, ihan hyvä, että sen tyyppinen keskustelu on, niin kuin, että ei ole, ole heilahtanut kovi, kovin, herkästi. Jos ajattelee sinne 90-luvun puolen väliin, niin mitkä on ne isommat asiat, mitkä on toimiston puolella muuttunut ja mitkä on isommat asiat, mitkä on niin kuin muuttunut ja siinä, niin kuin siinä, siinä ja kyllä tämän 30 vuoden aikana, mitä itse olen valmentanut niin tasolla, niin onhan tämä valmentaminen tänä päivänä ihan eri asia, mitä silloin 95, kun on tullut Tapparaan päävalmentajaksi. ei minusta ole jäljellä oikeastaan enää yhtään mitään siitä, siitä mitä silloin oli. No ehkä jotain varmasti on, mutta, mutta puhumattakaan tästä muusta infrasta ja muusta tästä kokonaisuudesta, paljon ihmisten määrästä, mitä sen ympärille on tullut, niin mitkä on vain ainoastaan ottanut tätä hommaa eteenpäin. Mutta kyllähän tietysti aina kun hakametsäkin miettii silloin 90-luvun puolivälissä, kun tulit Turunan kootsena tosiaan sinne, saakin tiedät sen portaikkoon semmoinen koppi siellä oli sinne. Pirun kylmä koppi oli ja sinne tulit yksistään joka aamu sinne. Eikä ollut ketään muita. Ei ollut ketään muita. Me edes menneet Varemman Pekka ja Leppäsen Antti oli silloin Niinku mukana. Kiitos heille siitä ensiaskeleista, mitä he mulle antoi sinulle nuorelle kootsille. Mutta se, kun tulit sillä aamulla sinne, mä olin yksin, koska he tekivät muuta työtä. He työn ohessa sitten valmisivat. Ja... Oliko siellä jos pöytää? <hansi> no, oli se kulmassa pieni pöytä, mitä Rani oli aikoinaan jättänyt. <hansi> ja, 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 <hansi> joo. ei ollut kyllä varaa ostaa <hansi> mitään, sen mä muistan, että Mutta kyllä se, tavallaan sieltä sitä sitä, sitä, sitä kopista mentiin ja yritettiin vuorovaikuttaa itsensä kanssa ja löytää seuraavat treenit ja miettiä ja pohtia. Ja on paljon enemmän valmentaminen johtamista, ei pelkästään pelaajan johtamista, vaan valmennustiimin johtamista ja, ja tavallaan löytää heille se niin kuin se, niin, niin kuin se osaaminen irti, mitä kaikissa niissä ihmisissä on, ja, ja osallistaa urheilijoita prosessiin ja, ja miten se tavallaan niin kuin tehdään tänä päivänä. Me pyritään aika paljonkin meillä nimenomaan osallistaa pelaajia kapteenien kautta tavallaan niin aikatauluihin, harjoitusohjelmiin, että ei ne tule, pelkästään niin WhatsAppina pelaajille, vaan he ovat mukana siinä, siinä tekemisessä. Ja Oliko silloin helpompaa aikaa? Onko, onko liian monta liikkuvaa palaa nykyään? Oliko silloin niin kuin simple times, kun oli vaan piti huolehtia, huolehtia itsestä ja vähän pelaajista? No, sanotaan niin kuin, että eihän se helpompaa, koska ymmärrät, ymmärrät että silloin kun sä menet silloin, on yksin. Jos se tee itse, niin ei tapahdu mitään. Siis silloin, silloin suurin piirtein on tanassa, kukaan ei tee mitään. Mutta tänä päivänä mä kopiile, jos mä en tee mitään, niin siellä tapahtuu asioita. Hyviä asioita. Ja tavallaan että se, sehän on helpompaa. Se on joskus ihan oikeasti kiva ollakin tavallaan, että sä et ole koko ajan huseeraamassa joka paikassa. Voit olla vaikka päivänä vähän niin kuin roolissa siinä. Että, se, että siinä mielessä on helpompaa tänä päivänä. Talko on iso kiitos, että tulit tänne meikäläisen mökille. Ja... Mun mielestä se aika nyt varmaan pikku saunan kautta mennä tuohon sieniä syömään. Onko, onko, makkaraa yhtä? oh, äh. makkara on aina makkaraa. Löytyy täältä myöskin. Yes, hyvä. hyvä. Kiitoksia kun tulit. kiitos. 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 kiitos.